Kirjaudu sisään käyttäjätilillesi. Täältä näet valikon kohdat. Nykyinen paketti näkyy sivun yläosassa. Sinulla ei ole tällä hetkellä paketteja. Ilmaisella käytöllä voit ladata vain yhden kiinteistöilmoituksen. Katso, mistä paketeista voit valita. Paketti näyttää, kuinka monta omaisuutta voit ladata ja kuinka paljon sinun on maksettava kuukaudessa. Valitse itsellesi sopiva paketti. Napsauta Osta -painiketta. Sinun tulee vahvistaa ostoksesi kassalla. Jos sinulla on alennuskuponki, voit myös käyttää sen. Sinun on täytettävä tähdellä merkityt pakolliset kentät. Jotta laskutus olisi voimassa, täytä kaikki virallisesti tarvitsemasi kentät. Jos teet ostoksia yrityksen puolesta, liitä mukaan sen nimi. Tietenkin kokeilujakso on ilmainen, joten sinun ei tarvitse maksaa paketin käytöstä ensimmäisellä ostokerralla. Valitse maksuvaihtoehdoista. Tarkista hyväksyäksesi käyttöehdot. Napsauta painiketta lähettääksesi vahvistuksen ostosta.